No niin, ja nyt alkaa toinen BO-video, mutta tämä on multiplayeria. Siinä on veli vastaan kaveri. Siinä veli vaihtaa klasseja ja siis veli on ylempi ruutu. Jos ette sitä pakosti ette huomaa, ette aivan varmasti huomaa. Niin, mitäs tässä nyt selittelis? Ei olisi mitään puheenaihetta mietitty ennen videoa. No jutellaan jostakin randomista. No, nyt alkaa siis se multiplayer-ottelu. Siis siinä meillä on yksi toinen Black Ops video. Ja siis ja jos ette muista, niin veli on tuo ylempi ruutu, eli on siis veli vastaan kaveri. Ja siinä kuten näette, velillä on tuo, mikä tuo nyt on, Olympia, ja kaverilla on HK21. Voi tulla aika tiukka ottelu. Mutta kaveri on aivan hulluna käyttämään sinkoa, kuten huomasitte juuri äsken otti singon esiin. Ja sielläkin tuli singolla se ensimmäinen tappo. Ja nyt kaverikin otti singon, tommosen ihan jees klassin. Siinä onkin 2 ammusta. Ei kun anteeksi, siis veli otti ton singon, missä on 2 ammusta. Niin, mihin me jäätinkaan? Ai niin. Mä olin sanomassa, että se ensimmäinen video, se campaigni, se meni vähän pieleen, kun ei ollut noita kunnon pimennysverhoja. Ei siinä näkynyt paljon mitään muita kuin, että paljon ammuksia on jäljellä. Ei siinä muuta oikein näkynyt. Ei siinä sit muuta näkynyt, niin ei poistettu sitä. Näkyy vaan, se on 12 minuuttia pitkä ja siinä ei näy kuin jotain, mitä me tehdään, niin ei mitään muuta näy siinä. Siis siinä me vuoroteltiin, niin